Näin, ja nyt me ollaan menossa katsomaan apinoita. Morsuja. Pingviinejä. Eli Lontoon eläintarhaan. Ja me kävellään Regent Parkin läpi. Ja ylläri ei saada. Tää on ihan positiivista kehitystä, että ei saada, vaikkakin tuolla takana on kyllä kehittymässä oikein mukavaa pilvistöä. Mutta ei anneta se haittaa, meillä on sateenvarjo ja 2 sadetakkia. Joten meitä ei haittaa, vaikka vähän tuleekin vettä. Kun ollaan tällä asenteella huikamalla mustarannassa taas melkein päin, niin todennäköisesti sadetta ei tuu. Mitäs näitä oikein toivomaan sadetta? Niin sit sitä ei vieläkään todennäköisesti tuu. Hyvä pikku paviljonki. Täällä on tosi paljon ihmisiä kävelemässä pitkin poikin. Ja moni lenkkeileekin. Joo. Kukin omalla tyylillä. Kyllä. Kuten kuvasta näkyy. Mutta me jatketaan taapertamista kohti eläintarhaa.